No niin, ensimmäinen dietti käynnistyy. Tämä tässä on shaker. Tähän laitetaan ainetta 1 desi, joka tästä mittaillaan. Tässä on tämmönen mittakaavi, jota vähän hankaa kaivaa. Mä oon näitä palautusjuomia ennenkin tehnyt, että tää on sikäli tuttu homma, mutta tää on siis ihan ainutlaatuinen sekoitus mun keholleni tehtynä, että katsotaas näin. Eniten mua huolestuttaa tässä maku, että jos tää on aivan kauheeta, niin millä mä 2 viikkoa tän niin kun kestän. Tässä menee hetki, kun tätä lappaa täältä. 10:30. Vähän lisää, ei viitti yhtään heittää hukkaa, koska niin sit on sitä nälempi loppuaikana, jos sitä kaatuu paljon pois. Nyt on aika tasan desi. Eli hetkinen, no ei ole vähän alle, mutta sanonkin, että vähän alle. Mä laitan vielä yhden lusikallisen, one for the road, ja sit mennään. Eli tänne pannaan tästä kansi päälle, näin. Sit sinne lasketaan ihan H2O. Basic meininki. Tätä saa laittaa niin paljon kuin haluu. Mä itse suosin sitä sellaisessa helposti nieltävässä muodossa. Sitten laitetaan tästä tämmönen toinen kansi päälle. Katsotaan, että toi on kunnolla kiinni. Sitten, tää Ile Jokisen shaker, sen takia tää näin käy. Miks tää ei toimi? Painetaanko sitä? Ei, kyllä se pitäisi jengä olla. Nyt vissiin meni. Sitten vielä toi kiinni. Testataan, mitä vuoda ja sit shakeataan. Tää tuoksu on, kysyin mansikkaa, mutta mun mielestä tää on aavistuksen suklaa tää tuoksu. Ja sit lähdetään. Tuoksu ei ole mikään hyvä, eli mä ajattelin kyllä, että mä otan sen Timo Kososen vinkin käyttöön, että lisään tänne jotain makua itse, mutta nyt mennään. Kuvaile sitä makua. Vanhaa piimää tai käynyttä maitoa tai jotain, jos on aavistuksen semmoinen niin kuin huonon kaakaojauhon maku. Aivan kauhean. 2 viikkoa. Eli mä ostan niin paljon makeuttavia aineita, nollakalorisia tänne näin, mä pystyn juomaan tänne. Ja näihin tunnelmiin, näihin sanoihin Jupe 2 viikkoa. Toisaalta täytyisi vielä sanoa, että on suhteellisen neutraali maku, että ei kauhean voimakkaan makea esim. Koska jos olisi kauhean voimakas mansikka vaikka makee, niin se alkaa sällöttää. Että on sillä suhteellisen helposti nieltävissä. Suosittelen.